kerron sähköautosta vähän. Ostettiin vuosi sitten Volkswagen ID4, tämmönen ihan siistiä, hieno auto. On kaiken maailman pelit ja vehkeet ja on iso kilowattinen akku ja akkutestien mukaan hyvässä kunnossa akku ja kaikkea. Sitten mä ajattelin, että mä kysäsin ihan piruttaa, kun poika osti auton ja samasta liikkeestä vähän kyselin ihan piruttaa, että paljon ne maksaisi mulle tästä. Tää maksoi 27 000 €, 6,9 rapiat. Ja vaihdossa semmoseen diesel Audi A6, olisiko ollut vielä vanhempi kuin tää. Tää on 21 vuosimalli ID4. Ja tarjous oli 16,9 eli 10 000 € vuodessa lähtenyt hinta. Okei, en mä autoliikkeen nimeä, kun se ei vaikuta tähän millään tavalla. Se on kaikissa autoliikkeissä varmasti ihan sama. Vaan mä sanon sähköautosta sen verran, että se on isoin hoaksi tällä vuosituhannella on sähköauto. Älkää hyvät ihmiset menkö semmoseen, varsinkin jos te joudutte ostamaan velaksen auto. Niin ongelmia tulee siinä vaiheessa, kun siitä autosta pitäisi päästä eroon. Se sähköauton halvat kilometrit, jossa pystyt lataamaan niitä omassa tolpassa, mistä sä et joudu maksamaan ihan älyttömiä määriä, niin se on ihan ok. Se pitää paikkansa. Mutta sitten kun siihen otetaan arvon aleneminen mukaan, niin se kilometrien hinta on huomattavasti korkeampi kuin bensa- tai dieselautolla. Ei siinä ole mitään järkeä. Okei, Tesla saattaa määrätä hinnat niin kuin uusien autojen ja käytettyjen, niin se määrää sitten myös muiden sähköautojen hintoja. Sitä kautta sitten, en mä nyt sano, että itse VV-ID4 on nyt sitten huono tai huonoin, menettää eniten arvoa, kyllä ne menettää kaikki. Mä vaan sanon ihmisille, jotka ajattelee sähköauton ostoa polttoainekäyttöisestä, vaihtaa siihen, niin menetätte rahanne. Se on vähän niinku pyramidihuijaus tyyliin, että no, on vaihtoehtoa tietysti ajaa tää auto loppuun, ja niinhän mä aion tehdäkin. Mutta älkää hyvät ihmiset meikö sähköautoon, pysykää niissä bensoissa ja dieseleissä vaan ja loppuun asti niin kauan kunnes on pakko. Nämä on meinaan niin leluja verrattuna dieseliin tuolla tien päällä. Latausverkosto välillä toimii, välillä ei, ja saat sitten stressata sitä. Ennen mä stressasin sitä, että milläs mä maksan seuraavan vuoden verot tai jotain, mutta nykyään mä ressaan sitä, että kun lähtee reissuun, niin missä mä lataan? Ei sitä paljonko se maksaa, vaan missä mä lataan, onko se latauspiste täynnä ja niin varattuna vai noin niin, toimiiko se? Yleensä jotkut latauspisteet on joko varattuna tai sitten ne ei toimi, se joudut odottaa ja bla bla bla. Se on ihan jäätävää, sais se. Mitä? Ei, älkää hyvät ihmiset menkö ikinä sähköautoon. Tää on ihan perseestä.